Nyt tässä spawnilla sniperi. Mä pystyn pitää tuonti. Yks putos tuontil. Isä pihalla. Nyt kun saisi tukea jostain. Ei, siellä kyttää joku. Eikö juo kalli päädyt sinne pihalle? Joo. No. Mä en tos tohe. Joo. Pystyn antaa suojatulta. Mä pystyn ottaa asemaan. Voi vittu. Valmis.
Tuon tiilisuon takan, tuon puun juuret vasemmalla puolella. Ne menee tohon väliin. Jumi. Joo. Suonti oikealle puolelle. Tiilisuon takaa edelleen. Voidaan pitää se alhaalla. Ai puuta. Sitten on siellä kampin kanssa. Osu! Katos. Hyvin ammuit. Sormen päähän. Pitää mennä nopeasti, jos siinä on tarkka. Oliko siinä pulttilukko? On siinä pulttilukko. Joku M14. Okei. Okay. Kuulutas 2 metriä oikealla näppäkkää siinä. Joo. Mä menen tohon kun monttuu. Sinne kakkoseen saa vähän tuulta. Mä menen! Ai se oli pantti. Pantti vanki tos ylhäällä. Kaksi. No niin, pidän kakkos. Yks putos kakkos. Toinen putos kakkos. Ei kiinnosta. Kakkonen tyhjä! Tältä puolella. Hyökkä. Joo, katsotaan sen mukaan sitten, miten tää etenee.
Saman tien putos. Tosi puolet varmaan modetti se. Venä jaksa kävellä takaisin. Meneekö tänne varmalle paljon? Ei mennyt yhtään. Yksi tois putoo. Pääsikö tuolta välistä? Mä voisin laittaa hoppia lisää. Vittu. Mun on pakko päästä. Mä mun täältä puolella. Ei. Missä sä oot? En tiiä. Menikö väli tonne lehtihuoneeseen? Saatko mennä? Onko välikkö taas?